Ilves Hockey League. No niin, Niko Mikkola. Kauden toinen harjoitusottelu takana. Molemmista otteluista kairattu voitot. Miltä se joukkueen peli tällä hetkellä vaikuttaa? No, ihan hyvältä näin kauden alku. Ja se tietenkään valmista peliä näin alkuvaiheessa kautta on. Mutta kyllä ihan hyvältä näyttää ja voitto on aina hyvä asia harjoituspeleissäkin. No, tänään näytti peli tuolla jäällä pikkusen fyysisemmältä verrattuna viikko sitten, mitä nähtiin. Niin miltä se tuntui? No itse en kyllä henkilökohtaisesti huomannut tämmöistä, mutta kyllä mä vajoista ainakin näkin, kun meidän pari isoa kaveria veteli hyviä pommeja sinne, niin saattoi se olla. Yes. No entä oma peli tällä hetkellä tässä näin alkuvaiheessa kautta ja miltä se tuntuu? No ainakin paljon paremmalta viime vuonna, kun oli armeijassa ja nyt on päässyt kesälläkin käymään kuukauden ajan jäällä ennen kuin joukkojen kanssa kokoonnuttiin, niin kyllä se on paljon paremman tunnusta kuin viime kaudella tähän aikaan. No, onko nyt sitten tarkennettu tavoitteita tälle kaudelle vielä enemmän, kun tosiaan harjoituskausikin on ehkä mennyt vähän paremmin? No joukkona ei ole asetettu mitään tavoitteita, varmaan jutellaan niistä sitten, kun alkaa tuo Mestiksen runkosarja, niin vähän lähempänä siitä. Ja oma tavoite on tietenkin jatkaa siitä, mihin keväällä jää, ja pelata mahdollisimman hyvää peliä ja auttaa joukkoita aina voittoon joka ilta. No, huomenna suunnataan sitten tuonne Sodankylän suudelle Korkkaan sieltä Nypoliiden areena käyttöön, ja Hokki vastassa ensimmäinen mestisjoukkue tälle kaudelle. Mitä odotuksia huomisesta? No joo, itse en ole Sodankylässä koskaan käynyt, niin ihan mielelläni lähden sinne pelaamaan ekaa kertaa. Ja hienoa päästä pelaamaan ensimmäistä kertaa mestisjoukkuetta vastaan tällä kaudella, niin päästään vähän tosissaan mittaa meidän tasoa tässä vaiheessa. Hienoa, kiitos ja tsemppiä huomiseen ja koko kauteen. Kiitos.